No moi! Mä oon pelaamassa Cowboys and Indians-peliä Hive MC:n serverillä. Osoite on videon kuvauksessa. Mä tein eilen yhden testipelauksen ja tää oli ihan kiva. Aika hauska. Semmonen kaksi eri joukkuetta, inkkarit ja lehmipojat, mitkä lie kaupoit. Ja tehtävänä yrittää varastaa toisen joukkueen päällikkö. Tää oli aika jännä. Katsotaas, miten tää toimii. Elikkä nyt päästään itse peliin. Ehkä. Joo. Mä oon vissiin inkkari. Ja tää laatikkopää on tuossa tuommoinen meidän päällikkö. Ja tuolta tulee kohta pahiksia, jotka yrittää varastaa sen. Tää onkin erilainen kartta kuin se, missä mä oon pelannut aiemmin. Ohi ammun. Käydään lyömässä niitä ihan näin. Missä meidän laatikkopää? Tuolla ylhäällä. Tapetaan tää. Noita saa varastettua noita päälliköitä, kun klikkaa niitä oikealla hiiren napilla. Tuolla parhaillaan meidän päällikköä viedään. Ja ne muut tyypit saa sitten niin kun, jotenkin säädettyä, että tai siis päälliköt saa yritettyä karata jollain tapaa. Mä en vielä tiedä millä tapaa. Ne saa jotain ihmeesineitä, joiden avulla saa karattua. Ja olikohan se niin, että jos toisen joukkueen päällikkö, tai siis kummankin joukkueen päälliköt on varastettuina, niin silloin pitää ensin saada palautettua se oman joukkueen päällikkö. Mä en ole ihan varma. Saattaa olla, että puhun paskaa, mutta älkää välittäkö. Siinä ei ole mitään uutta. Täällä on jotain tämmösiä erikoiskykyjä. Nyt mä oon kai vähän vahvempi hetki aikaa. Kokeillaan tappaa tää heppu. Noin. Missä on näiden päällikkö? Se on vissiin jossain piilossa. Tuolla. Hei, tyyppi. Noin. Nyt me autetaan näitä meidän, tätä meidän varasta. Ei. Mennään näkymättömäksi hetkeksi. Apua, mua aivastuttaa. Kaameeta. Ehdinpäs mutettamaan mun mikin. Loistavaa. Apua, hyppipäs nyt. Tää ei nyt oikein toimi. Toi taisi olla mun omalla puolella toi äskeinen tyyppi. Yritetään uudelleen vähän paremmalla tuurilla. Tuo kompassi osoittaa aina, että minne pitää mennä. Että missä on joko sen toisen joukkueen päällikkö, tai sitten missä on oma päällikkö, jos se oma päällikkö on varastettu. Eli sitä kannattaa seurata. Musta tuli viimeksi semmonen päällikkö hetkeksi. Mä sain kyllä karattua. Eikö mä sain toisella kertaa karattua toisella en. Apua! Ei saa! Juoksen karkuun. Mun pitää kyllä mennä tuonne toiseen suuntaan, mutta ei se mitään. Mä kuolin jo. Mä pesen jälleen pyykkiä, jos tuolta taustalta kuuluu ihmeääniä. Mä oon vähän hukassa. Ei, kaupoilla on 3 pistettä jo. Tää ei nyt mene ollenkaan hyvin. Mä varmaan oon feilannut tässä oman osuuteni hirveästi. Mun kannattaisi mennä kohti sitä. Tää päättyi. No, otetaan uusi peli. Se vissiin päättyy, kun toinen joukkue saa 4 pistettä. Aika jännä, että se on 4 eikä 5. 5 olisi kivempi luku. Noni, taas täällä. Mä oon jälleen inkkari vissiin. Tossa on meidän päällikkö. Mä menen hyökkäämään ja yritän hankkia sen toisen päällikön. Tätä karttaa mä pelasinkin vissiin viimeksi. Tosi meidän peissi oli tuolla puolella. Ehkä se ei ollutkaan tää. Tuolta tulee joku random. Tuossa oli joku, jolla oli melkein samanlainen skini kuin mulla. Tapetaan tää. Wow. Ei. Ei suju. Minne päin meidän pitää mennä? Nyt me seurataan tuota kompassia tiiviisti. Loistavaa. Joku on varastanut ton tyypin.
Hyvä. Yes. GG partimikro. Loistavaa pelausta. Jos mä nyt onnistuisin varastamaan sen. Katsotaan miten käy. Katsotaan. Missä on bossi? Missä olet, boss? Se on jossain täällä. Ei! Ai, täällä on putoamisdamake. Okei, hyvä tietää. Oi vitsi. Kokeillaan mennä tätä sivua pitkin. Onks täällä tyyppiä? Missä olet? Lehmipoikien päällikkö. Jossain täällä luolassa vissiin. Jahas. Mä voisin tietysti näkymättömänä hiipiä tuonne, mutta enpä hiipinyt. Speediä. Tuota. Ei, joku on jo vienyt se. Missä on päällikkö? Täällä. Mennään. Ei. Ei sujunut. Toi hämäs mua, että sillä oli kultaiset armorit. Mä en huomannut, että se on se. Ei. Älä yritä. Sika. Noi. Vähänkö mä oon huono tässä? No, mennään nyt taas. Katsotaan, mitä löytyy mistäkin. Missä on bossi? Tule tänne, tyyppi. Tuolla. Toi yksi tyyppi jahtaa sitä. Mihin se bossi meni? Tuolla. Mä haluan sen. Äkkiä karkuun. Ette tapa mua. Näkymättömänä olen. Tuo näkymättömyys on vissiin niinku yksi noista systeemeistä, että millä saan tuon niin kuin yrittää karata. Älä yritä ollenkaan mitään suojautua, kun mä tapaan sut, tyyppi. Hei, kuole. Noi. Jes, tuolta tulee varastettu heppu. Toi on parempi pelaamaan kuin mä, mutta se on ihan hyvä niin. Hyvä, että meillä on niitäkin täällä. Miss Cake. Hei, mene siihen jutun päälle. Noni. Punainen tyyppi, tapetaan se. Noi. Tuolla on joku. Älä yritä. Tyyppi. Mihin se meni? Niin jos on varmaan näkymättömänä. Ei tuolla viiään tyyppiä. Hyvä. Loistavaa. Äkkiä tuon apuun. Ei nyt, mä autoin sitä kohti tuota tyyppiä. Ei näin. Speediä. Wow. Tuolla. Äkkiä. Mene jo. Hyvä, lyökää mua vaan tänne suuntaan, koska mun pitää päästä äkkiä pelastamaan tuo meidän tyyppi. Mä kuolen niin pian. Ei! No! Sijat! Tuolla on bossi. Jossain täällä. Missä olet? Saanko mä varastaa sut? Ei ollut täällä. Se on tuo ylhäällä vissiin. Elää nyt tapa minua. Mennäs lisää. Jos me saadaan yksi joukkue tai yksi piste vielä, niin sitten menee hyvin. Voitetaan. Vieks tää tunneli sinne? Kokeillaas. Varmaa. Näyttäis ainakin. Hmm.
Johonkin tää ainakin vie. Mutta mihin? Tänne ilmeisesti. Hei, älä tapa sitä meidän kaveria. Haetaan tyyppi. Loistavaa, se hyppäsi alas. Kyytiin. Äkkiä kaikkea vaan mukaan ja matkaan ja juostaan ja apua. Tyyppi on kyydissä. Älä yritä karata. Tuo on niin hauskaa katsoa, kun tyyppi on kyydissä. Tyyppi, mä hei juoksen suoraan sun takana, että sä tiedät. Voittopiste tulossa ehkä. Wihii! Jee, me voitettiin. Loistavaa. Okei, pelataan taas tätä joskus lisää. Nähdään taas. Moi moi.